Mikä olisi pisin ja painosanalla erämaisin kanoottivaellus, jonka Suomessa voisi toteuttaa? Entä jos lähtisin liikkeelle Kalmankaltiosta, Puljun erämaan laidalta? Sieltä saisin kuljetettua kanootin Avisuorajoen latvoille. Kuljettuani Puljun erämaan poikki voisin lämmitellä kylmää takapuoltani Lemmenjoen kansallispuiston syrjävyöhykkeellä. Jatkaisin Ivalojoen jokisysteemiä aina Hammastunturin erämaan poikki lännestä itään. Matkalla kirjoittaisin tunteistani riimejä, Inarijärvellä kuvaisin uuden musiikkivideon. Asti. Mulla on lemmikäisen väki, osaa nuida kohti. Pätsärin saavuttaessa olisi tehtävä ensimmäinen suunnistukseen liittyvä iso valinta. Kulkeako luoteesta, kiertäen erämaan reunoja ja käydä sen ulkopuolellakin. Siellä voisin hyödyntää valmiita venetteitä. Ei, ollakseen erämaisista reiteistä erämaisin olisi pakko kulkea Vätsärin halki. Nousisin Surnujoen jokisysteemiä vastavirtaan aina vedenjakajalle asti, vaikka se vaatisi 100 vertikaalimetriä enemmän nousua. Sieltä navigoisin tieni läpi Näätämön luonnonpuiston pitkin Munkelva-jokea aina Jäämerelle asti. Jos 13 päivää myöhemmin seisoisin Munkkifjordin rannalla katsomassa Jäämeren laskevaa vuorovettä, en ehkä olisi enää täysin sama mies. Tämä on tarina siitä, kuinka meloin 3 erämaan, 1 kansallispuiston, Suomen 3. suurimman järven sekä 1 norjalaisen luonnonpuiston halki. All right. Action. Action. Yllättävän jyrkkä tää kohta. Mun takana näkyy Pelsijärvi, jonka yli me just melottiin, ja täällä koilliskulmassa on tämmönen suopuro, jonka suulle tultiin, ja selvitetään, että päästäänkö me vastavirtaan tätä suopuroa. Joka tapauksessa Linnuntietä noin 3 kilometriä tuolla suunnassa noin idässä on meidän toivottu leiripaikka täksi yöksi. Yksi vaihtoehto on 3 kilometriä kantaa kamoja tosta, mutta katsotaan pääsisikö me vähän pidemmälle näitä suopuroja pitkin. Et jäisi vähemmän sitä kantamista. Pelsijärveen koillislaidassa olevaa puroa ylävirtaan noin kilometrin jälkeen käännytään pikkasen kaakkoon päin niin pitkään kuin päästään. Sitten siitä suunnalla mennään tänne 388 järvelle, jolla ei ole nimeä, mutta sillä on kuitenkin kunniaa. Tää on hyvä. Mikä näköinen tuo pohja on, jos tässä vaan kahlaistus pohjassa ja vetäis kanoottia perässä? Hyvä. Katoppa. Mutta on aika syvä. Joo. Eikö mä kuulin, että sanot hyvä. Hyvä. Joo. Nyt me ollaan tasan tarkkaan semmosella suolla sitten, mikä yrittää imasta jalat tonne sisään ja missä voi pudota suon silmää. Kannattaa vähän miettiä, että hyttynen meni. On joku tämmönen kädessä, niin kuin mulla tää mela ja sitten on kaveri mukana. Tämmöisissä paikoissa just voi olla silmäke. Joo, tohon uppoo kyllä. Tämmönen varovasti tästä sivusta. Me vaihdellaan koko ajan näitä vuoroja tässä, että se joka vetää noilla Fjällpolkkenin vetovaljailla, se on kaikista raskain vuoro, niin se tulee sen jälkeen tauolle. Ja sitten seuraava, joka on vetänyt narusta, niin siirtyy tuohon vetovaljaisiin ja niin edespäin. Annapa kamera pois päältä. Eli se oikea suunta olisi tonne. Sitten mennään tämän koivikon läpi. Joo. Voidaan mennäkin vähän lähemmäksi katsoa, että
miltä se koivikko näyttää, mutta se voi olla... Mutta mä haluaisin päästä noiden suitten välistä. Eli jopa vähän oikealle tosta järvestä toistaiseksi. Sitten me mennään tää on itse asiassa, se ei olekaan toi järvi vielä. Se on vasta toi järvi. Niin, se on varmaan näitä. Niin, et vedetään tuota puurajaa pitki. Mä luulen, että me jatketaan itse asiassa suota. Tää suo on meille hyvä. Hyvä. Sitten päädytään... Juomapullot tyhjät ja hirvittävä jano. Tuossa tulee 200 metrin päässä pitäisi olla järvi, missä se on semmonen niinku suolampi, että se näyttää kartassa, että siinä ei tule yhtään puroa eikä lähde, mutta on niinku vaan janoa, että se on pakko vaan kyllä juoda siitä. Kuinka kauan siinä toiseen päätyy? En muista milloin vesi maistunut viimeksi näin hyvältä. Ensimmäisen illan siirtymään käytimme vajaa 3 tuntia aikaa ja matkaksi kertyi reilut 5 kilometriä. Kuten kartasta voi nähdä, emme oikein onnistuneet hyödyntämään pohjoisella soilla kulkevia puroja, vaan päädyimme kulkemaan vähän etelämmästä kuivempaa kangasta pitkin. Kello on 5 minuutin päästä 11. Katsotaan, pistetään kohta kotiin viesti, mutta tossahan oli tuossa Kalmankaltiolta, mistä lähdettiin, niin siinähän on masto. Eli tässä on varmaan ihan niinku 4G:täkin vielä. Meillä on hirveä määrä paperikarttoja mukana, mutta me on ladattu myös offline-kartat kännykkään, niin tästä on näppärä kattoa. Tämä mun kartta näyttää nyt, että me tultiin tämmöiselle 396 järvelle. Eli me jäätiin noin 500 metriä mun alkuperäisestä tavoitteesta, että mä ois päästy tuohon 388 järvelle. Mutta se ei ole temppu eikä mikään huomenna heilahtaa siihen. Ja sitten taas lyhyt matka heilahtaa tonne Avisuorajoelle. Pakkaa, miettiä, valmistella, nukkuu lyhyt yöuni ja alussa kantaa kaikkein raskaimmat varusteet ja vielä kokea sellaista tiettyä epävarmuutta siitä, että miten varusteet tällä reissulla toimii vieraassa maastossa. Ja usein onkin se, että se on sitten 2., 3. päivä, ehkä 4, jolloin huomaa, että ei vitsi, mä oon elementissäni. Ja varsinkin nyt, kun mä oon täällä, en ihan kenen kanssa vaan Sake ja Petteri, jotka on mun survival-kurssi veljiä. Tää on mahtavaa olla teidän kanssa täällä. Ja on tosi siistiä, että usein eri reissuakin on sillä tavalla, että itse on kokeneemmasta päästä kokeneen ja joutuu kantaa vastuuta ja joutuu antaa neuvoja, niin täällä tuntuu se, että saa tosi paljon hyviä vinkkejä. Mä en ihan oikeasti voi käsittää, että minkälainen ihminen käyttää varvassukkia. Jori Kota-ahon raakakku-reseptillä tehty raakakku. Totta kai mä vähän muokkasin sitä, mutta niin pääsääntöisesti tää on Jorin reseptillä. Ja tässä on niinku todella paljon rasvaa ja todella paljon suklaata. Mä luulen, että tällaisin reippailla paloin niin saadaan päivän kalorivajeet viimein tilkittyä. Meillä on myöskin musta herukkaa vähän niin, että se kakku ei maistu liian makealta. Hekin toivottavasti sun. Saaks maistaa? Saa. No, että tää on herkullisen näköistä. Oho. Mitä kaikkea tässä on? Vaikka ja mitä. Niin sä oot itse tehnyt. Joo. Vai. Huomenta. Kello on vähän yli 8 ja täällä onkin aikamoinen usva. Jätket nukkuu vielä, mutta musta oli ihan hyvä jotenkin herätä, vaikka ei tässä ollut 6 tuntia nukuttu, mutta varmaan yritetään ottaa aika ripeä aamu sitten, kun noin herää. Meillä on superpuuroa tuossa yön oli turvannut ja toivottavasti päästään nopeasti liikkeelle.
Tää pikakahvihan on siitä hauska myrkky, että tää liukenee ihan kylmääkin veteen. Ranta. Suunta olisi tommonen 54 astetta. Nyt on. Nyt on kaikki tavarat 388 järven rannalla. Tästä melotaan noin kilometri. Lähestytään Avisuorajokea ja tämän pitäisi olla reissun viimeinen maasiirtymä ennen Vätsäriä. Aamun aikana siirsimme tavaramme 388 järvelle, jossa pääsimmekin pitkästä aikaa melomaan melkein kilometrin verran, jonka jälkeen tuli alkutaipaleen viimeinen maasiirtymä kohti kauan odotettua Avisuorajokea. Uskomatonta, että ollaan jo täällä asti. Oliko rankka rypäsy tää alku? No, semirankka. Nyt takana näkyy lampi, joka on osa Avisuorajoen latvoja. Ja Avisuorajoki on siis Ivalojoen aivan latvajoki. Ja äsken tässä nähtiin, miten pienet purot virtaa tähän lampeen. Ja nyt ollaan ylitetty vedenjakaja ja tästä lähtee vesipisarat, mitkä aikoinaan päätyy Jäämereen. Ihan niin kuin mekin, jos tää reissu onnistuu. Kyllä tää palaa tällaisiin filosofisiin kysymyksiin mullakin, että mistä vesi tulee. Että tuleeko se oikeasti meristä vai tuleeko se näistä pienistä puroista. Tässä voi tälleen filosofisesti myöskin sanoa, että kaikki isot asiat, niillä on pieni lähtö. Kiitos. Hei! Hei, me melotaan! Aika hauska tämmönen ihan pieni puro, missä kuitenkin on helppo meloa. Tää taitaa olla yllättävän syvä tästä kohtaa. Ja mitäs mennään ton puun ohi? Mä oon tästä tyylissä aina tykännyt siitä, että tää on paljon stabiilimpia, miltä tää ehkä näyttää. Koska mulla on koko ajan tää kelluva kanootti. Äskenkin mä horjahdin tossa vähän, mutta mä sain heti tukea tästä. Lisäksi tästä sauvasta. Tää on hyvä tapa edetä. Jos sä pääset kuikkelehtiin kevyenä sit. Joo. Enää 5 metriä. Hop. Oh. Nyt ollaan munia myötä.
Tärkeää antaa jalkojen välillä vähän hengittää. Yhdeksän kilometriä on tultu ja tämä joki kapenee vähän väliä, mutta nyt on ollut hetken aikaa vähän leveämpää, että ollaan voitu meloa molemmat täällä kanootissa, mutta kohta se taas kapenee ja sitten hypätään molemmat pois. Tarviiko se kyydi? Kyllä, kiitos. Reittimme kulki pitkin viidakkomaista Avisuoran jokea, joka myötäilee Avisuoratunturin eteläreunaa. Lopulta saavuimme Puljon erämaan harvoille autiotuville nimeltä Avisuoran kammi. Melkein 13 kilsaa tultu 6,5 tuntiin ja eräänlainen etappi on nyt saavutettu. Tuossa on Avisuoran kammi vähän matkan päässä ja nyt tehdään pikku huoltoa tässä. Matala maja. Esitellään nopeasti Avisuoran kammi. Petteri löysi sieltä McKinleyn ilmatäytteisen patjan. Sitten näyttäisi olevan jotuli tuolla nurkassa. Vieraskirja ei ole, mutta säännöt löytyy seinältä. Täällä on sääntökansio lattialla. Mikä tää on? Infokansio. Joo. Ihan sympaattinen ja hieno paikka ja kannattaa toki käydä, jos täällä päin liikkuu, mutta on tää mun mielestä vähän tämmöisen niin kuin ihme rämeen keskelle rakennettu taas. Ei täällä toki vaihtoehtoja tässä maastossa ole niin paljon, mutta jolla hiihtovaelluksella varmasti lämmittää oikein mukavasti mieltä ja kehoa. Pistää jotuliin tulet ja siellä nukkuu. Ja näin heltiellä viilentää. Se on vähän niin kuin maakellari. Mitä oot mieltä, että kaipaisiko te jotain huoltoa, kun tähän on ruvennut kasvaa tätä sammalta tähän katon päälle? Valtio on jotenkin tosi vaikea suojella metsiä, mutta nämä puuhuolto kyllä pelaa. Eero on kulkenut meidän matkassa tähän asti, mutta tässä meidän tiet erkanee ja Eero jatkaa omaa reissussa toiseen suuntaan ja me jatketaan Petterin kanssa toiseen suuntaan. Hei, mä toivon jätkät, että sä päästä hyvin jäämärille asti. No niin, sama juttu ja turvallista reissua sulle. Kiitos. Sitä tarvitaan. No. No kiitos, kun olit jeesaamassa tuossa alkumatkassa. Yes. Hyvä. Huomenna mä lähden Vaskolompoloon päin, et jos en ihan sinne asti ei, niin luultavasti on sitten Repojoen kohdalla yötä sitten Vaskolompolosta suoraan etelään ja mä laitan teille viestiä, että mä pääsen perille. Joo, hyvä. Pistä viestiä, ei tarvii jännittää sitten. Näin tehdään näin. Hyvä. Kyllä sä pärjäät. Kiitos. Hyvä. Moro. Moi. Tulipa jotenkin haikea olo jättää Eero tohon. Me ollaan koettu kovia yhdessä ja nyt nähtiin pitkästä aikaa. Me ollaan pari päivää oltu yhdessä täällä erämaassa, niin jotenkin tuntuu haikealta täällä jättää kaveri. Niin kuin tuntuu väärältä jättää kaveri taakse. Mutta Eerolla on se oma reissu, mikä menee toiseen ilmansuuntaan ja meillä on meidän oma reissu. Eerohan on mun ja Petterin kiltaveliä. Se on sen lisäksi vielä laskuvarjojääkäri. Se on se kova sissi, että kyllä se pärjää täällä, mutta silti itsellä on kyllä kivempi Petterin kanssa lähteä, varsinkin kun tää sisältyy koskenlaskemista ja Eerollakin on niinku omat riskiset tuossa reissussa, niin kyllä täällä on parempi liikkua kaverin kanssa mun mielestä kuin yksin. Sitten ruvetaan pakkaa kamppeet takas kanoottiin ja nokka kohti Haaranivoja, missä olisi tarkoitus viettää yö. Ja äsken tuossa mittasin, niin ainakin 5 kilsaa on niinku linnuntietä. Todellisuudessa enemmän. Tässä näitä heittoja tulee. Heti on kalat kiinni. Ui. Se oli toinen taimea, minkä Petteri sai, mutta tässä on 50 senttiä alaraja. Tää on tällä hetkellä tässä kohtaa nyt kyllä niin pientä tää vesi, että en tiedä onko tässä niin isoja mörköjä, mitä saisi sitten edes ottaa ylös, niin jatketaan melomista taas ja kalastetaan vähän myöhemmin lisää. Kova työ on alkanut tuottamaan tulosta ja pieniä puroja on liittynyt tähän päävirran matkaan. Ja nyt tämä joki on vihdoin saavuttanut semmoisen koon, että meidän on tosi vaikea nähdä, että tulisi niin matalia koskia, että täytyy hypätä enää veneestä pois. Lisäksi on ruvennut olemaan mäntypuita
huomattavissa määrin enemmän. Ja nyt niin kuin näette, niin tässä on tämmöinen hiekkaharju. Eli vähän tuntuu, kuin semmoinen luontotyyppi olisi muuttunut, että ikään kuin ehkä ensimmäinen semmoinen vyöhyke alkaa jäämään taakse, mikä toki on ehkä ihan siinä mielessä loogista, että Avisuora joki loppuu noin kilometrin päästä ja sen nimeksi muuttuu Ivalojoki. Tästä tuli reitin ensimmäinen kohta, missä on maastokarttaan merkitty koski. Tämähän näyttää ihan pikkukoskelta, mutta kun ei tiedä, niin ei nyt viittinyt pelleillä. Ihan hirveä kivinen pikkuränni, että siitä tuli saman tien puolustustaistelu. Piti tehdä töitä, että pääsi sieltä kivikosta ensin irti ja sitten tosit sen virrassa, niin puolustustaistelu vaan. Teitä hyökkää tästä. Näittekö te? Meinas tulla mulahdus. Aika väsynyt fiilis, ihan niinku päässä jomottaa jotenkin silleen, mutta ei varmaan ihme, kun tässä on 11 tuntia edetty ja niin kuin olette ehkä nähnyt videolta, niin ajoittaa ollut aika rankkaa rypemistä tuolla. Päivän ensimmäinen lämmin ateria lähtee nyt, syönyt he Real Turmat turskan tossa ja Eero, joka jätti haikean tyhjän aukon meidän sydämiin lähtemällä eri suuntaan, niin muistuttaa kuitenkin itsestään vielä tällä suklaakakulla, minkä se jätti meille lopun tosta, niin Petterin kanssa herkutellaan vielä ja sitten varmaan tulee unia aika hyvin. Hyvää yötä. Toisen päivän aikana etenimme GPS-jäljen mukaan reilut 26 kilometriä. Avisuora joki, jonka olimme lähteneet melomaan aivan latvoilta, muutti päivän aikana nimensä Ivalojoeksi. Tunnelma oli korkealla, koska nyt olimme meloneet Ivalojoen aivan latvat ja olimme löysässä aikataulussa, jota olin hahmotellut ennen reittiä, ja usko koko reissun onnistumisesta oli vielä elossa. Hyvää huomenta. Tässä äärimmäisen hyvin nukutut yöunet taustalla ja nyt meillä on tänään 40 kilometriä tavoiteltu matka Ivalon Mattiin. Ja se oikeastaan määrittää aika paljon, että kun me ei tiedetä, onko semmoista päivämatkat nyt miten mahdollisia vai ei, että tämä päivä jännittää paljon, että miten helposti me päästään sinne. Reilu 2 tuntia ollaan melottu ja melkein 10 kilometriä edetty. Mä oon tosi tyytyväinen tähän tahtiin. Kello ei ole vielä edes puolta päivää ja nyt pysähdytään pitämään aamupalatauko. Pikkusen satelee. Löydettiin tämmönen hyvä kannas tässä, mihin koettiin, että on hyvä tehdä pieni leiri. Tässä on muuten nämä joen rannat ollut niin pusikkoisia, että tosi vähän on hyviä paikkoja ollut. Hyvän tuoksusta. Tervaskantohan on männyn kanto. Tämä on luonnollisesti kuollut mänty, joka on kelottunut pystyyn. Ajan saatossa siellä on terva-ainekset maan vetovoiman mukaisesti valunut tänne kantoon. Sitten se kelomänty on jossain vaiheessa siitä kaatunut ja jäljelle on jäänyt tämä kanto. Tämä on todella jämäkkä, eli tämä ei ole ollenkaan lahonnut, jämäkän tuntune. Se on hyvä merkki. Veistetään tuosta vähän ja katsotaan. Kirves olisi parempi tähän, mutta kyllä me tästäkin saadaan jo. Eli väri on tommonen pihkan punertava ja tuoksu sen sitten viimeistään paljastaa. Mehän suunniteltiin tää touhu silleen, kun tää on tämmönen aika suorituskeskeinen reissu, että just että lähdetään aamulla ilman aamupalaa, että vedetään vähän niinku paastolla aamupäivät. Sitten syödään lounaaksi Petterin superpuuro, mikä on järkyttävän täyttävää ja jäätävän hyvän makusta. Sitten sen jälkeen vedetään pelkillä patukoilla aina iltaan asti, johonkin 90 asti illalla. Ja sitten mennään leiriin niin, että ollaan melottu jopa 12 tuntia per päivä. Sitten vasta leirissä keitetään ensimmäisen kerran vettä kaasukeittimellä tai tervastulilla, niin kuin nyt olisi aika mahtava mahdollisuus. Saadaan vähän tehoja siihen päivän rytmiin. Lisäksi meillä on molemmilla pelkät solumuovin makualustat, että ei me aikaa siihen makualustojen kanssa pumppaamiseen ja tyhjentämiseen. Ja superpuuro syödään kylmänä pussista. Tässähän on siis kaurahiutaleita, kasseenpähkinöitä
kotsimarjoja, mulberimarjoja, siiasiemeniä, sitten noita raakakaakao-nipsejä, pellavan rouhetta ja puhdistamon marjanmakusta elektrolyyttijauhetta. Tuossa taas joku pieni puro liittyy matkaan ja joki levenee koko ajan. Kosketkin on pikkusen isompia niin, ettei tarvitse hypätä pois ja ei ole niin paljon kiviä. Ja noin tunti sitten nähtiin hirvi, komea hirvi, joka juoksi tuosta rantapömpeliköstä metsään. Täällähän on tosi paljon ollut koskia tällä reitillä, mutta me ei ole pysähdytty niitä kuvaamaan oikein. Ne on niin helppoa, että mä oon oikeastaan yhtä lukua ottamatta vaan laskettu ne läpi. Mutta nyt on sen verran kuohua, että pistin varmuudeksi liivit ja kypärät päälle. Mulla on vähän kylmä tässä, pidempään on satanut ja mä en pistänyt mun kuorihousuja päälle, niin kuin näette, niin mun housut on aika märät ja sitten äskeisessä koskessa tuli lisää vettä kyytiin, niin nyt katsotaan tämmönen tilanne. Mä esittelen teille, mitä mulla on mun selviytymisvyölaukussa. Mulla on tämmöisiä tilanteita varten ei niin erämiehen unelma, eli sytkäri ja sit mulla on avaruuslakana, mutta avaruuslakanaa ei vielä tarvita. Tässä on kerätty märkiä keppejä sekä tuohta. Tässä ei nyt haeta tyylipisteitä, vaan tässä simuloidaan vähän semmoista tilannetta, että oikeasti on kylmä. Olisi pitänyt nöyrästi kerätä vähän pienempiä keppejä enemmän. Niitä semmosia ohuita. Mut sehän on se, että kun täällä erämaa-alueella ei saa ottaa ihan samoja asioita kuin omalla pihalla, niin esimerkiksi ne kuusen alaokset, mitkä usein vilahtelee videoilla, niin on kiellettyä kamaa. Siellä on vähän tervasta. Rupeaa pikkuhiljaa tunteen lämmön, mutta nuo puut koko ajan kuivuu tuossa samalla ja kohta kun saadaan toivottavasti hetkellisesti iso roihu, niin sit hyödynnetään se niin, että seistään tässä ihan lähellä ja housut ihan höyryää kuivaksi tässä. Tossa onkin jo paljon kuivaa pintaa ja tuntee miten lämpö palaa kehoon. Hattukin on ihan märkä, niin toivotaan, että sekin saataisiin kuivaksi tässä. Ja mun housut on jo lähestulkoon ihan kuivat ja mulla on mun kylmää kahvia tossa, mutta mä lämmin tässä pikkusen tossa nuotiolla ja sitten se on mun kylmän lounaan siihen päälle. Siinä missä ensimmäisenä ja vielä toisenakin päivänä meloimme Puljun erämaassa, niin tänään meloimme koko päivän Lemmenjoen kansallispuiston eteläisimmissä osissa. Ja iltapäivällä saavuimme Ivalon Mattiin, joka oli ensimmäinen ihmisrakennelma eli autotie reitillämme. Tänään on melottu reilu 10 tuntia ja edetty reilu 40 kilometriä. Saavuttu juuri Ivalon Mattiin. Tässä kohtaa tää autotie, mikä menee Lapissa Hammastunturin erämaa ja Lemmenjoen kansallispuiston välistä, niin ylittää Ivalojoen. Tästä tulee aika kova vesisade, niin päästiin sopivasti tähän vähän pitämään sadetta. Seuraavaksi tutkitaan karttaa, että mihin me saataisiin perustettu leiri seuraavaksi yöksi. Eli tästä taitaa alkaa tämä Ivalojoen tämmöinen niin kuin virallisempi melontareitti, retkeilyreitti osuus. Mutta mitäskö me on tuolta Latvoilta tultu? Varmaan joku 60 kilsaa. Mun mielestä mä joku 60 kilometriä ehkä melottu tähän pohjille, mutta mielenkiintoista nähdä, että mitä tää muuttuu tästä eteenpäin. Tähän ilolle sattui niin hyvä sää ja niin hyvä fiilis, että ollaan vaan jatkettu melontaa Ivalon Matin ohi. Petteri otti pienen levon tossa, mutta Petteri, sun pitäisi herätä, meillä on pieni koski edessä. Onko? Oh joo, no niin. Ivalon Matista meloimme vielä hetken eteenpäin etsien täydellistä leiripaikkaa. Petterin GPS-kello tallensi kokonaismatkaksi tälle päivälle 48 kilometriä. Tää on tää kanootin keula, niin monesti tää keulan kaari ja tää pohjan alku täällä on se, mikä ottaa koviten kaikkia kiviä ja iskuja vastaan. Niin tässä näkyykin, että mä oon aikaisemmin 2 eri mömmöllä paikannut, että mä oon paikannut tosta vähän isomman kohan
Ja se on just sama kohta, mihin tää uuskin lommo on tullut. Löydettiin aivan äärimmäisen hyvä leiripaikka. Tää nousee aika reilusti tuosta joen pinnasta yläpuolelle ja tässä on ihan tasasta ja jotenkin tämmönen kohta, missä ei ole yhtään ötökkää ja on pehmeä ja tasainen telttapaikka. Tää tuntuu jotenkin ihan liian hyvältä ollakseen totta, varsinkin kun eilisyö me vietettiin semmosessa ihan ihmeellisessä pusikossa, niin kyllä kelpaa. Tänään oli tosi tehokas melontapäivä. 47,5 kilsaa, vähän päälle 12 tuntia. Mullahan tässä nyt jo muutaman päivän ollut tietysti yöaikaa lukuun ottamatta, niin jalassa tämmöiset paljasalkakengät, mistä tulee vesi läpi ja sitten litimärät sukat. Päivät pitkät. Ja mä oon ihan vähän jopa huolissa, että voiko tästä kehittyä joku juoksu, hautajalka tai joku muu. Ja nytkin mulla on siis yli 12 tuntia putkea ollut märät sukat jalassa ja täällä ei tälläkään hetkellä säätiedotteen mukaan pitäisi olla joku 8 astetta lämmintä. Eli märässä ja viileessä ollaan jatkuvasti. Mutta nyt ajattelin hemmotella itseäni pistämällä kuivat ja puhtaat villasukat ja kuivat kengät, mitkä mulla on ollut tuolla kuivakassissa. Tosin voisi antaa kuivua noitten ekaan, mutta mulla ei mitään pyydettä. On muuten aika ryppysen näköiset varpaat, huomaa, että ne on hautunut. Kun mä kuljen täällä, mulla ei oo päässä monta asiaa. Ja onko tää vakuuttava biisi alku? Miten sit voisi jatkaa? Mä oon niin monella mun videolla kertonut, että leiripaikkaa kun valitaan, niin kannattaa mahdollisuuksien mukaan etsiä se vähän korkeammasta maastosta, että yöllä kun nousee usvaa usein noista vesistöistä ja soista, niin se ei sitten kastelisi kaikkia vaatteita ja telttaa ja semmoista. Niin nyt sattui niin hyvä esimerkki kerrankin videolle, että halusin näyttää teille. Tosin nyt tää usva nousee jopa pikkusen tänne meidän leiriinkin, mutta suurin osa ehdottomasti siitä on tuolla alempana. Et nyt jos teltta olisi tuolla joen rannassa, niin olisi vähän kosteempaa. Hyvää yötä. Huomenta. Tässä on reissun varmasti paras aamu tähän mennessä menossa, kun meillä oli niin upea leiripaikka ja nyt on upea auringonpaiste. Toi pieni lommo, mikä tuohon kanootin keulaan eilen ilmeisesti tuli, niin se on aiheuttanut pienen lommon myös sinne kanootin sisäpuolelle. Mä en nyt näe järkeväksi ruveta pullauttamaan sitä takas, vaan sen sijaan yritän pistää siihen tämmönen paikka. Mulla on tämmöstä 2-komponentti muovailuvaha-tyyppistä juttua, niin koitan pistää paikka siihen ja katsotaan miten se kestää. Eli sieltä purkista löytyy tämmönen muovailuvaha-pötkö, missä on 2 eri ainetta. Ja mä nyt tästä sitten otan puukolla semmosen palasen, mitä mä luulen tarvitsevani. Tässä aika pieni riittää. Sen jälkeen mun täytyy muutaman minuutin verran muovailla tätä niin, että nämä 2 ainetta keskenään sekoittuu. Eli nyt mä rupean vaan sormilla työstämään tätä näin. Tätä kanoottia on paikattu ennenkin. Mä oon vaan onnistunut maalaamaan ne paikat niin samalla punaisen sävyllä tuohon päälle, että ne ei näy. Mun mielestä tämmöiset käytönjäljet ja paikkaukset vaan kaunistaa tätä. Mä luulen, että siitä tuli aika hyvä. Mun kokemusten mukaan tässä ehkä hyvä, jos odottaa vaikka tunnin, niin se luultavasti on kovettunut tosi paljon enemmän vielä. Ois paha? Ei.
Matkalla on jo ollut paljon semmoisia aika vauhdikkaitakin ykkösluokan koskia ja nivoja. Ei olla pysähdytty kuvaamaan eikä ole katsottu rannalta, että ollaan laskettu läpi vaan. Mutta nyt pysähdyttiin katsomaan yksi koski etukäteen ja mennään vähän kattoo yhdessä. Eli jos tullaan tuulta suoraan, toi kivi, siinä on aika haasteellinen akavirtakäännös, mutta jos yritetään harjoitus mielessä, että onnistutaanko. Sitten sen jälkeen keula vastavirtaa kohti, niin lossataan tonne toiselle puolelle. Ottaa siinä pieni hengähdystauko. Sitten tähän virtaan lähtö takas vasemmalle ja sitten lasketaan tuolta joki vasemmalta loppuun. Joo, ja kohta pitää rupea muuten melotaanpa eteenpäin muuten pikkusen jo. Ja hyökkäys alkaa nyt. No. Hyvä, ja sit pelotaan eteenpäin. Hyvä. Hyvä. Yes. Sit katsotaan, että pysytään keskellä. Hyvä. Hei. Aika kova. Lossataanko sit oikealle? Eli noin kello yhteen keula, mutta ei sen enempää. Ja sit velotaan vastavirtaan. No niin, hyvä. Noin. Hyvä, velo vaan eteenpäin. Eteenpäin vaan. Hyvin meni. Hyvä. Joo. Mites toi yksi kuohu tossa? Onko se? Wow. Takas. Ja no, älä melo eteenpäin. Hitaasti vaan. Hyvä. Otetaanko vasemmalle se akavirtakäännös? Otetaan vaan. Okei, hyökkää vasemmalle. Yes. Hyvä. Jes, ja velotaan eteenpäin. Me ei saatu sitä ihan kiinni. Näihin kuuluu aina se tiukka eteenpäin melominen. Kato, se oppikirjan suoritus on silloin, kun meidän keula on kiitos nurmikossa. Harjoitellaanko se virtaan lähteminen uudestaan. Sitten sä kurotat sen ankkurivedon sinne vasemmalle niin pitkälle, kun sä yllät. Ja mä samalla tavalla vedän tätä perää. Ja nyt voi toteuttaa. Hyvä. Just, kato. Me pivotoidaan melkein paikallaan, näetkö? Noin, hyvä. Aamun melomisten sekä pienen koskenlaskun jälkeen saavuimme hienolle pienelle vesiputoukselle, jossa kävin kylpemässä. En ole ihan varma vesiputouksen sijainnista, mutta luulisin, että se saattoi olla tässä kohdassa Hirvipään läheisyydessä. Aivoihin sattuu. Ei mennä tuolta noitten... Mutta nyt shiftataan kevyesti mun mielestä oikealle. Pystytään vähän tsekkaa mitä tuolla. Joo. Tästä tulikin vähän rajumpi mitä odotettiin. Onneksi päästiin hyvin tähän akan virtaan. Pitäisikö käydä he rannalta kattoo toi? Käydään vaan. Joo. Tässä on nyt kyllä äärimmäisen hyvä, että vedettiin rantaa ajoissa ja tultiin katsomaan. Tässä on pääasiassa pelkkiä aaltoja. Mutta nämä on niin isoja, että kanoottiin tulee hyvin todennäköisesti vettä paljon sisään. Ja sitten on kysymysmerkki, että päästäänkö me pinnalla ja pystyssä sitä loppuun asti. Jees, mä lähden tuleen. Nyt tässä on ollut muutama mökki tässä joen rannalla ja tuolla tuli autotien silta näkyviin.
Ei olekaan vähän aikaa nähty hirveästi merkkejä muista ihmisistä, eikä olla nähty muita ihmisiä vieläkään. Nyt tässä sitä paitsi menee joku puhelinlanka tai joku vastaava tässä joen yli. Jihaa! Tuolla näkyy meidän kanootti ja tonne me ollaan menossa. Tuolta me tultiin 100 kilometriä. Tonne me jatketaan vielä 260. Ensimmäinen 100 kilometrin etappi on nyt suoritettu ja määräajassa. Onneksi olkoon. Samoin. Kiitos. On taas kylmää veteen turvotettu nuudeli tässä pussissa. Ja maistuu. Tosiaan. Meikäläisen kylmä lounas on rusinat. Tuo rannassa on kanootti ja teltta. Ensimmäiset ihmiset 4 vai 5 päivää. Mahdollisesti ihmisiä ei ole vielä nähnyt, mutta katsotaan onko siellä. No, jolla on leiri tossa ihan puron vieressä. Tästä me livuttiin ohi, mutta ketään ei näkynyt. Se saattoi olla nukkumassa jo. Olin ihan varma, että nyt nähdään ihminen, mutta ei. Mutta ihminen oli luultavasti lähellä. Kutturasta ei enää ollutkaan pitkä matka meloa Kyläjoen päivätuvalle, jonka läheisyydessä yövyimme. Päivän siirtymiin meni 11,5 tuntia ja GPS:ään tallentui 45 kilometriä. Kello on 10 illalla ja saavuttiin Kyläjoen päivätuvalle. Voi pojat, mikä maisema tästä on tonne joelle. Uskomattoman hieno ollut tähän asti. Monenlaisia maisemia. Mulle ihan uusia kaikki. Koko reitti on oikeastaan mulle uusi ja se tässä hienoa onkin, että pääsee kokemaan kokonaan uusia paikkoja. Tulee oltua kuitenkin 1/3 vuodesta reissun päällä tuolla erämaa-alueilla asiakasryhmiä vetämässä, niin tää on mulle vähän niin kuin lomaa nyt, että ei tarvi aina mennä samoille reiteille, vaan kokee ihan uudet maisemat ja uudet paikat, niin tää on ihan mahtavaa. Eli tänään viimein 100 kilometrin melonnan jälkeen saavuttiin tuohon Kutturaan, jonka jälkeen jatkettiin vielä tähän Kyläjoelle, missä ollaan tällä hetkellä. Huominen päivä alkaa sillä, että on mun tietojen mukaan Ivalojoen isoimpia koskia tässä. Mä oon tehnyt muutamia merkintöjä etukäteen, mutta huominen näyttää sitten, että minkälaisia ne on. Mulla ei murheita, ei arjen kuvioita, juoruja, noita. Mulla muuten tuo Inreach jäänyt päälle. Muistan lataa sitä. Mulla on pitkään ollut hankintalistalla uusi koskimela, koska melat, mitä mulla on tähän mennessä ollut, niin ne on ollut mulle vähän lyhyitä ja toi lavan koko on ollut vähän vaatimaton. Ne on ollut ihan mukavia matkamelonnassa, mutta koskessa tulee monessa sellaisia tilanteita, että täytyy äkisti saada tehtyä tosi vaikuttavia melanvetoja, millä on iso vaikutus. Niin silloin pidempi varsi ja isompi lapa niin hyödyttää siinä. Ja miettin pitkään, että mikä se mela on. Sitten löysin Nokian pitäjässä Siurun kylässä on semmoinen melontaliike kuin Eräkettu. Niin kävin ostamassa sieltä Ofion merkkisen hiilikuitun melan. En vaan ihan tykännyt siitä väristä, niin maalasin itse sitten tämän melan. Tässä punaisessa värissä on semmoinen tarina, että koskenlaskussa tietysti aina varaudutaan siihen, että voidaan kaatua.
ja joutua uimareiksi. Ja silloin on hyvin mahdollista, että tavarat lähtee virran mukana ja mela lähtee virran mukana. Ja seuraava operaatio onkin sitten etsiä tuolta joen penkoista ja kasvillisuuden seasta sitä melaa. Niin hyvät, kirkkaat neonvärit sinänsä on tosi hyvä juttu siinä mielessä. Mutta se sitten taas mikä miellyttää silmää, mikä ei. Mutta sille mä hain tätä punasta tähän designiin. Mutta pakko myöntää, että sitä punasta on kyllä aika vähän. Että en tiedä miten tää mela löytyy tuolta, jos sitä joutuu etsimään. Mutta mun mielestä oli ihan kiva. Olen vaan ottanut aika pahoja kolhuja nyt tuossa alkureissulla jo, mutta tää onkin ollut kyllä aikamoinen rymyreissu. Tästä alkaa Möllärikoski ja sen jälkeen pitäisi tulla joku Saarnaköngäs. Joo. Shiftataanko oikealle ihan vähän? Se on kiertää, onko tuossa oikealla täytyy olla joku porras muuten, hei? Haluatko pysähtyä tähän? Mun puolesta voidaan myös jatkaa isojen... Joo, okei, mennään vaan. Hop, nyt on kivi. Ei ihan osun. Joo, tossa on pakko olla joku porras toi katuaaltosta. Joo. Eli mä ehdottaisin, että noitten isojen möyhyjä ikään kuin oikeita reunaa. Mut meidän pitää lipoa niitä isoja möyhyjä sen takia, että me ei vahingossa mennä liian oikealle ja ajaudutaan siihen portaaseen. No joo. Joo. Keula vaan suoraan koko ajan. Ja mela vedessä, hyvä. Hyvä. Joo. Ja jos päästään shiftaan vasemmalle, niin... Okei, hyvä. Hyvä. Yes. Ja nyt voidaan melo pari kertaa, niin päästään tonne. Näyttää ihan syvältä vedeltä. Joo, okei. Sitten pitäisikö vähän hidastaa ja shiftata vasemmalle. Tässä varmaan onnistuu shiftaaminen. Eli shiftaa vaan aktiivisesti vasemmalle. Joo, siellä kauempana edessä on joku, ei oo paha, mutta siellä on jotain kivikkoa. Niin enemmän vasemmalta menis. Tossa ihan lähellä on joku, mutta ei se oo vissiin paha. Joo. Nyt liikkuu tosi hyvin. Tää melkein riittää varmaan. Joo. Hyvä. Siinä olisi ollut pari kiveäkin. Tää oli hyvä veto. Nyt voi ihan vähän hidastaa. Meillä otetaan vähän taaksepäin, mutta ei tässä mitään hätää taida olla. Meillä on pari vetoa eteenpäin. Hyvä, hyvä. Yes. Ja sit suoristetaan keulaa tohon aaltoon. Hyvä. Päästiin just ton kiveen ohi. Kyläjoelta leirin purettuamme ei tarvinnut edes kovin kauan melua, kun pääsimme Saarnakönkäälle, joka jostain syystä oli semmonen koski, mitä olin odottanut kaikista eniten tällä reissulla. Mielikuva oli siitä, että se on hauska. Tässä on nyt Saarnaköngäs, mitä täytyy tutkailla vähän tarkemmin. Täältä Kyläjoeltahan me lähdettiin aamulla, ollaan melottu nyt tuohon asti. Ja pääasiassa me Petterin kanssa tällä reissulla, kun tää on sillä hyvin suorituskeskeinen reissu, niin paljon kuin ikinä pystytään, niin lasketaan kaikki kosket vaan suoraan läpi. Jos ei ole ilmeistä, että se täytyy katsoa rannalta etukäteen. Täytyy muistaa, että me ollaan Petterin kanssa aika kokeneita koskenlaskijoita. Tätä tyyliä välttämättä suosittelen ihan kaikille. Mä pistin kuivapuvun päälle siksi, että sen sijaan, että mä laskisin ilmeisintä suoraa linjaa, niin mä aion tehdä räväkän akanvirtakäännöksen tommoseen aika häijyn paikkaa, jonka jälkeen mä teen virtaan lähdön ja sitten yritän tehdä toisen akanvirtakäännöksen oikealle. Ja jos pienikin ase menee pieleen, niin mä uin noissa isoissa aalloissa, mutta se pitäisi olla suhteellisen turvallista, kun mulla on koskiliivit ja vielä kuivapuku. Mutta jos kaikki menee hyvin, niin se näyttää liian helpolta ollakseen totta. Se on se kiittämätön asia tässä kanoottimelonnassa. Et silloin kun kaikki menee hyvin, niin se näyttää helpolta. Jostain syystä ensimmäistä kertaa tällä reissulla, niin nyt alkoi jännittämään. Sitten vaan nopea rukous ja
vedon kitaan. Ei pitänyt. Vähän surffata. Se oli niin hemmetin hauskaa, että pakko mennä uudestaan. Tyhjennetään vaan edelliset vedet täältä pois. Sitten menoksi. Katsotaan. Mä en ihan onnistunut omissa tavoitteissa äsken, niin otetaan revanssi. Jos mä nyt pääsin siihen Häijyyn Akavirtaan, mikä on heti se ison kiven takana. Nyt lähtee yritys numero 2. Itse asiassa kävi jotenkin silleen klassisesti, että mä menetin kaiken mun energiaa ja jaksamisen siihen ekaan yritykseen selvästi. Ja nyt vaikka mitä yrittää, niin mikä ei onnistu. Eikä lähde jatkaa matkaa. Eli mennäänkö tohon vai? Okei, hyvä. Ja sit se on... Ja nyt... Noin, hyvä. Tosi hyvä. Yes. Tosi hyvin meni. Mä melon vähän eteenpäin, niin sä saat sieltä kiinni ja pieni nojaus vasemmalle. Yes. Ja sit melon eteenpäin. No nyt melotaan eteenpäin, hyödynnetään tää hetki. Hyvä. Ja otetaan tää edi tänne. Hyvä. Yes. Juuri näin. Juuri näin. Tää on ihan kuin joku harjoitus. Tää on ihan kuin joku Akavirta harjoitusrata. Meillä on taas seuraava tuolla suoraan tuolla vasemmalla. Niin jo. No otetaanko me se? Tälleenhän näitä lasketaan. Ui, oho. No lähdetäänkö meillä suoraan eteenpäin kovaa? Joo. Just. Yes. Hyvä. Ja meillä on tavoin. Hyvä. Sä näit hyvin ton kiven tossa ja nappasit siitä hyvin ton ankkurivedon. Mitäs siellä sitten on? Siellä on aikamoinen ränni. No mehän voidaan käydä kattoo rannalta. Joo. Tää on helppo
Tosi hauskan näköinen koski. Sinänsä helppo, vaikka onkin iso aalto. Mutta toisaalta tossa on vähän tommosia muotoja, että tuossa on ristikkäisaaltoa ja vähän niinku eri suunnista tulevia virtoja, mitkä risteytyy. Niin siinä on pieniä mahdollisuuksia saada kanootti kylki edellä ja tulla kylki edellä aaltoon. Ja sitten tuossa on voimakkaita virran rajoja. Että jos virran rajalle tullaan kylki edellä, niin ne on aina semmosia tilanteita, että pitää olla löysä lantio ja molemmat pitää vaan melaa vedessä eri puolilla kanoottia, niin se tasapainottaa tosi paljon. Eikö me lähdetä kokeilemaan vaan? Joo. Se oli musta hyvä idea, mitä sä sanoit, että voidaan kokeilla ottaa tuohon akan virtaan. Mut jos me missataan sen, niin sit me vaan missataan. Niin, sit me vaan jatketaan suoraan keskeltä kovaa. Joo. Mun Instagram-profiilistahan löytyy sieltä tallennetuista storeista semmonen pätkä, missä mä puhun mun ajatuksia koskimelonnan turvallisuudesta. Siellä mä vähän varovasti kritisoin niin sanottuja koskinuotteja. Ja tässä on nyt semmonen tilanne, että mulla on jonkunnäköiset ohjeet netistä kaivettu tähän koskeen ja ne ehdottaisi tässä kohtaa mun nähdäkseni menemään oikeaan reunaan. Ja nyt kun mä kävin itse lukemassa tota virtaa, niin ainut ilmeinen kivi, mihin voi töräyttää kanootilla, niin se näyttäisi olevan juuri siellä oikealla. Ja me emme aio laskea nyt sieltä. Ja koskinuotit, se ajatus siitä, että jonain toisena ajanhetkenä joku toinen ihminen, kenen pätevyydestä mulla ei ole mitään tietoa, toisella vedenkorkeudella olisi kirjoittanut jotkut ultimaattiset ohjeet, mitä seuraamalla mä voin nyt turvallisesti laskea jonkun kosken. Niin jos joku ajattelee näin, niin mun mielestä se on sellainen ajatus, mitä kannattaisi ehkä vähän haastaa ja miettiä, että mitä jos kuitenkin luottaa ihan vain itteensä. Ja jos ei luota itteensä, niin sitten täytyy harjoitella virran lukutaitoja, kosken lukutaitoa, että osaa itse tehdä se. Jokainen voi tehdä just niin kuin haluaa ja näin tekeekin ja näin olkoon nyt ja aina. Mutta nämä on mun ajatuksia. Okei, ehkä me voidaan shiftaa vasemmalle nyt. Yritä shiftaa niin kovaa vasemmalle, kun sä pääset. Nyt meidän on pakko suoristaa kyllä keula sittenkin tohon aaltoon. Ja... Okei. Joo, noniin. Hyvä. Pelaa vedessä vaan. Nyt meni tosi hyvin. Yes. Sitten vaan suoristellaan keulaa, kun ristiaallot heittelee. Yes. Ois se huonompikin voinut mennä. Ei siinä ollut mitään jakoa. Ei, jotenkin se vaan lähti viemään. Joo. Miten mä kuvittelin, että tohon pääsis? Kanootti ui myös paljon syvemmällä kuin tuo backrafti. Niin sit se niinku pinnan alla oleva virta vaikuttaa enemmän kuin backraftiin. Niin sekin voi hämätä tavallaan vähän laskulinjoja. Edellisessä koskessa, mikä laskettiin läpi, niin oli lopussa kuitenkin suhteellisen isoja aaltoja. Nyt huomattiin, että tässä on joku kävelysilta ja sen kohdalla on tämmönen koski, mikä ei näytä muuten pahalta, mutta se on aika tekninen, että siinä täytyy pikkusen hakea laskulinjaa selvästi, niin mennään kattoo tosta sillalta. Tää tekee aika hauskan näköinen koski ja en ole ihan hirveästi nähnyt tämän tyyppisiä koskia. Tuossa on ihan voimakkaita muotoja, mutta ne on tosi yksittäisiä kohtia vaan. Et kokonaisuudessaan tää on tosi leveä, tässä on tosi paljon tilaa ja pitäisi pystyä hyvällä melontatekniikalla helposti kiertämään noi semmoset paikat, mihin ei sitä välttämättä halua mennä. Ja nuorella iällä Lapin erämaissa Eräpetteri on tehnyt vaativia seikkailuja pitkin Lapin erämaisia jokia. Mies, jolla on lierihattu ja seikkailijan sielu. Jos ei ole vielä käynyt ilmi, niin nuudelit voi ihan hyvin turvottaa tämmöiseen kylmään veteen. Ja niistä tulee oikein herkullisia. Nam! Siitä on joku 10 vuotta, kun on viimeksi kanootilla melonut.
Ja on kyllä tällä reissulla ihan altavastaajan roolissa. Ja on todella yllättynyt tuosta Saken tekemisestä, että miten hän hallitsee ton koskimelonnan kanootilla. Ja mulle on tullut tällä reissulla ihan uusia ulottuvuuksia auennut siitä, että mitä kaikkea tuolla kanootilla pystyy koskessa ylipäätään tekemään. Petterihan sitten taas on tunnettu tosi hurjapäisenä ja taitavana backraft-koskimelojana, mutta tämän reissun aikana se on kehittynyt ihan valtavasti, kun sillä on sitä taitopohjaa, niin se on pystynyt omaksumaan näitä uusia asioita, miten sitten kanoottimelonta eroaa siitä backraftista, niin sitten on ruvennut kehittymään ihan timanttinen keulameloja tähän kaksikkoon. Ritakoskella pysähdyttiin. Tästä taitaa olla autiotupa ja varaustupa. Nähtiin reissun ensimmäiset ihmiset sitten lauantain. Nyt on keskiviikko. Niillä oli oikein hyvä meininki tossa. Pikkusen iltajuominkia siinä ja telttasauna lämpeämässä ja tulilla ruokaa. Mutta me jatketaan Petterin kanssa vielä noin 6 kilometriä telttapaikalle. Petteri! Voiko se hymyillä vähän, niin saadaan tämmönen kiva maisemakuva. Oli pakko pysähtyä, kun mä ajattelin tässä aika eeppisen selfie. Petteri näkyy sen edessä ja maisema. Me loimme Ritakoskelta vielä hetken eteenpäin etsien hyvää leiripaikkaa, jääden kuitenkin vielä Hammastunturin erämaa-alueelle. Päivän saldoksi tuli noin 11 tuntia ja 35 kilometriä. Tää on ihan komea paikka kyllä. No oo. Mä vietän 1/3 elämästä erämaassa nykyisin ja kyllä tää voittaa kaikki leirit, mitä tähän mennessä on koettu. Se on aika paljon sanottu. Aika monenlaisia leirejä kuitenkin on tullut nähtyä ja hienoja leirejä, mutta tässä on sitä fiilistä. Joo. Tässä on vähän Bill Masonia. Tässä niinku yhdistyy punainen kanootti ja pieni tervalta tuoksuva tuli ja virtaava joki ja korkealle nousevat maisemat. Enää se tuore kala puuttuu. Hieno ilta-aurinko. Oh. Mulle ei murheita, ei arjen kuvioita, juoruja, supinoita, muut kuin hitikoita, ötököitä, supikoira. Täällä on paarmat ja vaarat pohjoisessa tuntureita. Metsissä. Risuisia kulkureita. Huomenta. Viime yönä nukuin ihan hyvin, mutta ei ole tuntunut niin hyvää palautumista kuin aikaisempina öinä. Heräämisestä meni tasan tunti, niin oltiin saatu aamukahvit juotua, leiri purettu ja oltiin jo vesillä melomassa eteenpäin. Sitten ollaan tunnin aikana melottu 7 kilometriä. Tämä on ennätysvauhti meillä tällä reissulla. Virta on kylläkin avittanut meitä jonkun verran, mikä on ollut oikein mukavaa. Vähän semmoista
ehkä tylsähköä. Nyt lähestytään tätä Tolosen kylää ja rupeaa joen varsilla olemaan mökkejä ihmisillä ja taloja. Ja nyt meidän edessä on Toloskoski ja tässä mulla on joku sellainen merkintä, että tää pitäisi mennä rannalta katsomaan etukäteen. Sitten meidän melonta jatkuu kohti Ivalon kylää ja siellä meillä on koko reissun puolivälin huoltopiste Ivalo River Campingissä, niin sitä kohti sitten melotaan tänään. Voisi antaa muutaman semmoisen elämän ohjeen, että kun opettelee juomaan kahvin kylmänä ja olemaan slaavikyykyssä, niin sä pärjää aika helpolla tämmöisissä reissuissa, kun ei tarvitse keitellä vettä, ei tarvitse olla mitään penkkejä. Lisäksi mulla on eväänä tämmöistä chipsiä ja Petteriltä on oppinut sen, että ne on murskattu ne chipsit valmiiksi tonne, niin menee pienempään tilaa. Murskattua sipsiä, slaavikyykky ja kylmää kahvia. 3 tiukkaa ohjetta. Vaellettuamme Puljun erämaassa, Lemmenjoen kansallispuiston syrjävyöhykkeellä sekä Hammastunturin erämaassa tulimme vihdoin ihmisasutuksen pariin. Emme kuitenkaan lähteneet kylille rilluttelemaan, vaan menimme retkeilijöiden sekä melojien suosimaan Ivalo River Campingiin pitämään puolivälin huoltotaukoamme. 6 päivää on oltu maastossa, mutta nyt astutaan maankamaralle, päästään ravintolaan syömään ja yksi yö nukutaan lakanoissa. Nyt on 31,5 kilsaa, alle 7 tuntia melottu. Mukavasti motivoi tieto siitä, että päästään tuohon Ivalo River Campingiin. Ja nyt olisi toi kanootista tavarat purettu. Ja kiva saada syödä välillä jotain, mikä rouskuu hampaiden välissä. No niin mäkin söin tuossa salaatia äsken alkupalaksi ja pakko myöntää, että tuore ruoka maistuu aika pikkusen hyvältä. Kokeillaan sitten talon vegeburgeria. No kyllä tässä sen pussisuon voittaa aika kevyesti. Nyt kyllä näkyy munat. Eikä? Kyllä tää virkistää. Eikö tässä vähän virtaa? Niin virtaa, joo. Virta lähtee etuviemään. Huoltotauko on päättynyt ja matkamme jatkuu tästä Ivalo River Campingin rantasaunan portailta kohti Inarijärveä. Iso kiitos koko henkilökunnalle mukavista juttutuokioista, hyvästä ruoasta ja yöpaikasta. Uskon, että varmaan jollain tulevalla vaelluksella ennen tai jälkeen tai sekä että, niin tulen yöpyvään vielä täällä paikassa. Maisemalliset odotukset ei tänään ole ihan älyttömän korkealla, koska tämän päivän missio on meloa vaan Ivalon kylän ohi. Muistaakseni tämä on 20-30 kilometriä. Tässä on nyt paikallinen uimaranta. Siellä on piknikpöytä, mihin on 2 paikallista nuorta. Varmaan kesälomalla ovat kokoontunut viettämään aikaa. Uimaranta 5/5. Sinne se jää keinumaan. Alkumatkasta ei tarvinnut käyttää aurinkolaseja ollenkaan, mutta nyt kun ollaan tämmöisen isomman veden päällä, niin molemmilla meillä on ruvennut silmät vähän aristelemaan. Pakko pitää aurinkolaseja ja nyt rupeaa ihan selkeästi leveytymään tämä joki ja tämä haarautuu vähän väliä ja lähestytään Inarijärveä. Suunnitellessani tätä reittiä yksi suurin motivaatio oli löytää pisin sekä erämaisin melontavaellus, minkä Suomessa voi toteuttaa. Siksi tämä päivä, kun meloimme Ivalon kylän ohi, ei ollut asettanut odotuksia kovin korkealle, mutta itse asiassa tämäkin oli ihan mukava reitti. Sitten kun oltiin tullut kylän ohi, niin löydettiin mukava lintutorni, missä pidettiin taukoa. Näin lämpimillä keleillä ei voi oikein mitään mätitahnoja ottaa mukaan tai muuta vastaavia, mutta kaupan lämpimältä puolelta löytyy tämmöisiä
voileipäpikkelissä ja erilaisia. Ja nämä säilyy vähän lämpimämmässäkin kelissä. Ainakin ehkä. Ehkä. En lupaa mitään. Voileipä pikkelsi. Eräpetteri suosittelee. Tässä on semmoinen kohta nyt, missä selvästi Ivalajoki näyttäisi loppuvan ja Inarijärvi alkaa. Tässä oli tämmöinen lintutorni, mihin pysähdyttiin pitämään evästaukoa. Näin. Me on hommattu tähän Inarijärven ylitykseen pieni salainen ase, eli tämmöinen myötätuulipurje. Tää tulee kanootin keulaan vaan naruilla kiinni. Ei ole kunnolla päässyt testaamaan, mutta tänään kun tultiin tuosta Ivalojoen suulta tai sitä suistosta tähän järven puolelle, niin ihan nopeasti testattiin ja vaikutti hyvältä, mutta sitten tuuli kuoli. Mä yritän saada tämän takaisin pakettiin. Tää on aikamoinen taistelu varmaankin. Olen pari kertaa tämän tehnyt. Tää pitää vääntää näin. Ja sitten sitä piti jotenkin halata. Päivän aikana meloimme Nanguniemen ohi. Nanguniemessä näkyy upeita mökkejä ja vesillä näkyy jonkun verran kalastusveneitä, mutta kun pääsimme yhteen Inarijärven yli 3000 saaresta, olo oli taas kuin olisi saapunut erämaahan. Päivälle tuli matkaa noin 40 kilometriä ja se kesti noin 10 tuntia. Kyllä tonne on ylämäki, että mä laittaisin pään tänne. Otettiin Ivalosta matkaan vähän tuoretta evästä. Nyt sitten ensimmäisen illan illallisena meillä on leipäjuustoa ja hilloa. No niin, maistetaan sitten pitkän melontapäivän päätteeksi vähän kaloririkasta ruokaa. No. Vähän kuminen sitkeys, mutta maku on ihan mielettömän hyvä. Voittaa kyllä tuon Kämäsen pussiruomilla vaan. Narskuu mukavasti hampaiden välissä. Lapsenahan tää oli mulle narskujuustoa. Ai. Retkietiketti vai tuntureiden laki? Hetan takamailla. Siellä asuu yksi Pasi. Muistaaksä UTT:ltä Pasi? Eikö se ollut käynyt Etelänavalla? Kiltapasi. Niin, mun mielestä puhuit jotain, että se on käynyt. On se käynyt, joo. On kuulemma käynyt aina Navalla asti. Eväänä kalakukkoa ja leelissä sahtii. Hyvää huomenta. Tänään on lauantai ja illalla tulee kuluneeksi viikko siitä, kun me lähti liikkeelle Kalmankaltiolta. Ja se tuntuu kyllä jotenkin, että oltaisiin oltu paljon pidempään reissussa. Erämaassa me ollaan oltu suurin osa ajasta. Tämä Ivalon huoltopysähdys ja sitten tämä Inarijärvi niin on ainoat alueet, missä määritelmällisesti ei olla erämaassa. Mutta onhan tämä aikamoista korpea, niin kuin kuvista ehkä vähän näkyy. Joku yksittäinen kalastusvene tuolla näkyy eilen, mutta eihän tämä ketään muita liiku. Tänään kuitenkin 18 kilometrin päästä suurin piirtein ylitetään Vätsärin erämaa-alueen raja ja ollaan taas virallisesti erämaassa. 6 päivää laskujeni mukaan tämä reissu olisi todennäköisesti jäljellä vielä. Kyllähän tämä on niin ihan älyttömän hienoa. Huomenta, Petteri. Huomenta. Tuossa tulee kohta saderintama meidän yli, mutta jos nousee nyt, niin ehtii vaihtaa kamat ja pakata kamat vielä ennen sadetta. Okei. Onneksi ei just ennen tätä sadetta käydä uimassa, niin ei kastunut. Meillä on ollut vaatteet kuivumassa koko yön tässä. Katsotaan lopputulos.
5 kilsaa ollaan melottu. Muutamia selkiä on tässä ylitetty, mutta nyt tuli tämmöisten saarten keskelle ihan kuin olisi olla pienemmällä sisävedellä. Oli hyvä paikka ottaa tauko. Hyvin repaleinen tuo säätilanne, että välillä tulee uhkaavia pilviä yli. Joutuu vähän odottelemaan semmoista pientä ikkunaa, et uskaltaa lähteä melomaan. Melomaan jonkun isomman pätkän taas. Että olisi tää semmoista stressittömämpää selvästi, jos olisi ihan vaan niin hyvä sää. Kuitenkin mä pelkään avovettä. Mä pelkään avovedellä äkillisesti nousevaa tuulta käytännössä enemmän kuin yhtään koskea tällä matkalla. Sää on tänään ollut epävakaa, on sadellut välillä ja noiden sadepilvien mukana tulee semmosia yllättävänkin kovia tuulenpuuskia. Kyllä nämä järvenselät on mullekin paljon jännittävämpiä kuin nuo kosket, koska tää on paljon vieraampi ympäristö meikäläiselle ja tosi vaikea ennustaa tapahtumia tämmöisissä paikoissa. Nyt me on ylitetty tää selkä ja tällä hetkellä pidetään tässä 2 saaren välisessä kapeikossa taukoa. Sitten lähdetään ottaa tää itäranta kiinni, koska tuuli puhaltaa nyt täältä kaakosta ja sitten voidaan tätä itärantaa pitkin tuulensuojassa meloa tänne. Ja matka jatkuu tänne, tuossa pitää ylittää sitten taas vähän isompaa vettä, ellei halua kiertää ihan rantoja pitkin. Sama valinta tässä, että päästäisiin oikaisemaan noin. Ja sitten loppuu tää karttalehti kesken, mutta Surnuvuono on jossain täällä, tästä vähän pidemmälle. Ja siellä on tarkoitus viimeistään huomeillalla olla. Selkää särkeä, pitää vähän oikaista. Iso kiitos Jaakko Mäkikylälle, joka lainasi meille tämmöisiä hiilikuituisia tuplamutkameloja, mitkä on oikein tehokkaita tässä sileällä vedellä. Että Jaakolla on semmoinen blogi kuin Offroad Paddler, niin menkää ihmeessä tsekkaamaan se, jos melontahommat kiinnostaa. Terveisiä Jaakolle, melat on toiminut hyvin. Itse asiassa mielenkiintoista nähdä se hetkellinen nopeus. Niinpä. Katsotaan kauemmas rannalle, ei missään nimessä olla melottu näin kovaa. Ollaan. Tosi vaikea sanoa. Edettyämme jo jonkin matkaa Meloen, pääasiassa taktisesti hyödyntäen saarten suomia tuulen suojia, niin Sammakkojärven kohdalla olosuhteet alkoivat viimein olla otolliset myötätuulipurjeellemme, jota me pääsimme nyt hieman hyödyntämään. Ollaan kartan mukaan tuossa Sammakkojärven suulla. Se on tästä lähtee tuonne itään tommonen tosi kapea salmi, jonka takana aukenee Sammakkojärvi. Ei erehdytä menemään sinne, vaan me jatketaan kohti Surnuvuonoa. Me liikutaan tällä hetkellä vähän parempaa vauhtia kuin Meloen. Ja positiivisesti tietysti on se, että Petteri pystyy täysin lepäämään tuossa samalla, kun se pitää tuota purjetta. Ja ei mullakaan tässä paljon hommaa muuta kuin vähän ohjata täällä peräsimmällä. Tuli niin viileä, että oli pakko laittaa pipo päähän, vaikka säätiedotuksen mukaan pitäisi kuitenkin olla joku 12 astetta lämmintä. Myötätuulipurje toimi oikein mukavasti. Sain hyvin rentoutettua selkää siinä samalla, kun pidin naruista kiinni. Päästiin ihan hyvää vauhtia. Muutama kilsa. Ei kovin pitkälle, mutta auttoi se pikkusen. Sipsipussi menossa. Eli ollaan tällaiselle saarelle pysähdytty. Ei oteta keittiömiä esiin eikä mitään, koska siihen menisi vaan turhaa aikaa. Me halutaan olla kohta taas takas melomassa. 36 kilometriä suurin piirtein Surnuvuonolle vielä. Mutta siinä päästään vasta huomenna. Aivan upea ilta näyttäisi tuleva. Tämän päivän 39 kilometrin siirtymään aikaa kului noin 11 tuntia. Päivä tuntui raskaalta. Sen aikana saavuimme teknisesti Vätsärin erämaa-alueelle, mutta omasta mielestämme tämä sekä seuraava päivä tulisi vielä olemaan Inarijärven ylitystä ja mielsimme Vätsärin erämaan alkavaksi vasta Surnukosken jälkeen. Pitkän päivän jälkeen oli mukava leiriytyä. Ihan paskan muotoinen tää keppi.
Haluatko tulla jeesaa kuvaa? Melkein 12 tuntia ja melkein 40 kilometriä melontaa takana. Päättiin leiriytyä tämmöiseen mukavaan paikkaan Vätsärin erämaassa. Mä raapasin meille pienet tulet tossa, mitkä lämmittää oikein mukavasti. Pistää leiri muutenkin tässä pystyyn ja ruvetaan syömään iltapalaa. Tänään on ollut erikoinen tunne, kun on nähnyt niin pitkälle taivaanrantaan asti jopa. Tää Inarijärvi on tosi iso, eikä tätä turhaan varmaan sanota Inarin mereksi. Etenkin kontrasti, kun mä oon tultu tommosen pusikon läpi ensin 100 kilometriä siellä Ivalojoen ihan latvoilla. Sitten 70 kilometriä suurin piirtein Ivalojokea pitkin. Sitten saavutut tänne Inarijärvelle. Se alku oli nyt siis semmoista pusikkoa. Ja vaikka se Ivalojokikin oli vähän leveämpi virta, niin sekin virtaa semmoisessa metsässä kuitenkin. Ja tää aukeuden määrä, mikä täällä järvellä on, niin tuntuu jotenkin hämmentävältä tällä hetkellä. Tehokas ja jännittävä päivä takana. Hyvää yötä. Tässä on alaselkä vähän jumissa kaikesta tosta melomisesta, mitä on viime aikoina tehty, niin teen pientä aamujoogaa ja erityisesti 2 liikettä on semmosia, mitkä tuntuu auttava. Ensimmäinen oli tuo kuoleva koira ja sen jälkeen hyvä venytystä saa tommosella kärsivä hanhi nimisellä liikkeellä. Meillä olisi iso selän ylitys nyt tiedossa. Pisimmillään rannasta rantaan tässä olisi semmoinen 6 kilometriä, lyhimmillään vajaa 2 kilometriä. Kysymys on siitä, että kuinka paljon me halutaan tätä yhtä vuonoa meloa ikään kuin väärään suuntaan, jotta me saadaan kapeampi ylitys. Eli ahneus vastaan riskinsietokyky. Meillä ei ole kuivapukuja päällä. Kuivapuvut on mukana juurikin tämmöistä tilannetta varten. Mutta sää näyttäisi kyllä hyvältä. Onni suosii rohkeaa ja sillä mentaliteetillä päätettiin lähteä yli. Pistin kuivapuvut päälle ja satelliittihätälähettimet valmiiksi. Ja siltä varalta, että jouduttaisiin uimaan, mutta ei tämä keli ole muuttunut mihinkään. Että, oli hyvä päätös tällä hetkellä ottaa pieni riski. Ollaan melottu jo leijona osa tästä ylityksestä. Se oli tavallaan pelottavampaa kuin yksikään koski tällä reitillä aikaisemmin. Kun mä kuljen täällä, mulla ei oo päässä monta asiaa, vaan keskityn hetkessä olemaan. Mulle murheita ei arjen kuvioita, juoruja supinoita, muut kuin itikoita, ötököitä, supikoirat. Täällä on parmat ja vaarat, pohjoisessa tuntureita, metsissä rissusia kulkureita, mut ei niitä oo täällä riasaksi asti.
ei kahden käden laskettavaksi. Ei tänne eksy kun meitä ja heitä, ja eteen voi tulla yllättäviä esteitä. Joskus pitää mennä uimalla yli, urotekoihin en pyri, mut kuolen jos mä tyrin. Retki etiketti vai tuntureiden laki, Hetan takamailla, siellä asuu yks Pasi. On kuulemma käynyt aina navalla asti, evänä kalakukkoon ja leilissä sahtii. En tahdo muualle, vain taivaan rannantaa, kohti tuntematonta vaeltaa. Pohjoisen tuulet taas vie mut mukanaan, enkä takas taida tahto ollenkaan. Kun mä Kairassa kulin, en oo käskytettävänä muiden, kun illalla tähtien alla mä silmäni suljen. Tunnen et mä kuulun tänne, pitäkää paska yhteiskunta hyvänänne. Mä sitkeä ku hirven kinnerjänne, apinoiden jälkeläinen kesytti tulen, teki raudasta puukon ja tuohist siihen tupen tapana. Kiehiset vuolla, puurolautas puhtaaks nuolla, tarpos suolla, sun raja kuolla. On vaeltanut aikojen alusta asti, mulla on lemmikäisen väki, osaa uida ku ahti. On väkevä ku Väinämöinen, huhuileva pöllö, runon laulaja yöttömien öiden. Täällä on hyvä olla, luonto on rakas, vanhana vaellan kauas enkä palaa enää takas. En tahdo muualle, vain taivaan rannantaa, kohti tuntematonta vaeltaa. Pohjoisen tuulet taas vie mut mukanaan, enkä takas taida tahto ollenkaan. Jes. Yeah. Oliko kovaa settiä? Poro, jolla oli ihan pieni vasa, niin juoksi tuolla saaressa ja yhtäkkiä hyppäsi veteen ja ui tän salmen yli tälle samalle puolelle, missä me ollaan. Mulla on niin laaja linssi tässä kamerassa, että en varmaan saanut hyvää kuvaa teille, mutta mä en viittinyt mennä lähemmäs häiritsemään, kun se oli tosi sulosen näköinen se vasa. Ei viittinyt mennä säikyttelemään lähempää. Ja tänään just mietin päivällä, että oispa nuudeliin. Ja eritoten kylmää nuudeliin. Ja nyt kun mä avasin tämän päivän eväspakkauksen, niin huomasin, että siellähän sitä oli. Onnenpäivä. Morjesta Sakke. Moro Miika. Moro. Mitä äijä on täällä kuvaamassa retkivideo kanssa vai? Joo, Nellimistä lähdin tossa 2-3 päivää sitten ja Okei. Surnuvuonolle päin. Tai no Surnuvuonollehan tässä ollaan, mutta Joo. Surnujärvelle päin itse asiassa menossa tästä. Okei, meillä on sama suunta. Okei, Joo. no niin. Meinasitteko siis ihan Surnujärvelle asti mennä? Me ollaan menossa Jäämerelle asti. Oho, no niin. Se on tavoite. Me ollaan joku 280 kilsaa jo melottu tässä. Oho, okei. Mä luulen, että mä oon melonnut, mutta mä en ole vielä melonnut ollenkaan. Me lähdettiin Ivalojoki ihan sieltä Latvoilta. Okei. Tai Latvojen Latvoilta. Joo, Joo. pitkä reissu tulossa. Joo. Miten on mennyt? Ihan hyvin on mennyt, mutta kyllähän tässä rupeaa vähän hapottaa. Mulla on vähän alaselkä jumissa ja Petterillä on pikkusen toi hartiat vissiin jumissa. Ylempi selkä. Joo, Okei. joo. Mutta melontaintoa löytyy vielä. Kyllä tässä on intoa. Paheja Oo. pois. Ei, no tavoite lähestyy niin kovaa, että ei tässä viitti luovuttaa enää. Joo, okei. Joo. Siistiä. Sanohan Miika se sun kanavan nimi vielä. Joo, eli Retkessä on mun kanava. No niin. Tervetuloa kattelemaan sinne. Tääkin reissu on tulossa. En tiedä milloin, voi olla aika pitkä aika menee, mutta joskus se tulee. Nyt sankoin joukoin YouTubeen retkessä. Mut hei, oli mukava törmätä. Kuin myös. Hyvää reissua. Kiitos samoin. Nähdään taas. Joo. Moro. Moro. Tämä on aivan uskomatonta, miten tyyni Inarijärvi on tänään ollut. Nyt ollaan tässä Surnuvuonossa, mikä on tietysti vähän suojaisempi paikka. Ja täällä se tyyneys jotenkin ilmenee vielä peilimäisempänä. Mutta myös nuo isommat selät tuolla Inarilla on tänään ollut niin tyyniä, että ei ole vastannut niitä mielikuvia, mitkä on ollut myrskyävästä Lapinmerestä. Ihan tulee sellainen tunne, että kun joku ylempi taho, kuten taivaan tantto tai joku muu, olisi oikeastaan halunnut, että me onnistutaan tässä meidän reissussa ja suonut meille tämmöiset kelit edetä. Surnukosken juurella tapasimme Miikan vielä kerran. Miika oli kuin erämaiden laupias samarialainen ojentaessaan yhden kylmän sandelsin omistaan. Varmaan näki naamasta, että tämä tulisi tarpeeseen.
Saimme viimein jätettyä Inarijärven ja sen suuret selät taaksemme ja leiriydymme Surnuvuonon perälle. Tästä eteenpäin reissu toisi meille taas aivan uudenlaisia maisemia ja aivan uudenlaisia haasteita. Nyt on melottu koko Inarijärvi loppuun asti. Tänään tuli 33 kilsaa 11 tuntia ja päästiin vihdoinkin tänne Surnukoskelle asti. Hyttyset on herännyt. Nyt on ensimmäinen ilta, kun on kunnolla hyttysiä tässä. Piti kaivaa verkko esiin. Nyt siis taas yksi iso etappi on saavutettu ja huomenna alkaa uusi osa tässä koko seikkailussa, kun mennään Vätsärin erämaan halki. Mutta nyt on hyvä hetki ehkä hieman kippistää ja iso kiitos terveisiä Miikalle. Tää Sandelsi ei olisi voinut tulla parempaa hetkeä. Vätsärille. Jostain tuli tämmöisiä hyttysiä vähän. Hyttysten ei voi antaa häiritä henkilökohtaisen hygienian hoitamista. Kyllä teki hyvä. Yes. Hyvää huomenta täältä Surnukosken rannalta. Petteri vielä nukkuu ja me on mun aamukahvia tuttuun tapaan. Mä annan Petteri aina nukkuu siihen asti, että mä en siitä rauhassa herännyt ja juonut aamukahvit. Sitten mä käyn potkimassa sen ylös, että nyt on aika lähteä liikkeelle. Halusin esitellä yhden monitoimituotteen, mikä mulla on ollut tällä matkalla, eli tommonen aurinkorasva. Ja mä käytän sitä samaa rasvaa hiusvahana ja sitten mä kuivaan tommosia kuivia kohtia mun ihossa silleen. Oikeastaan niin kuin aurinkosuojaksi mä oon käyttänyt sitä loppujen lopuksi aika vähän, koska mulla on tää huppari, mikä suojaa suhteellisen hyvin auringolta ja sitten toi lierihattu. Mutta kyllä sitä aurinkorasvaa voi käyttää siihenkin, että estää palamisen. Huomenta, Petteri. Huomenta. Vieläkö nukuttaa? Ei. Mitä kello on? Kello on 9:30. Joo. Nythän meillä alkaa matkanteko vastavirtaan kohti tämän reissun seuraavaa vedenjakajaa. En ole vielä ihan varma, että millä kaikilla tekniikoilla vedetään nuo kosket ja joet ylös, mutta mä oon valmistellut tähän tuon mun sauvan sekä 2 köyttä. Ja mennään sitten aina tilanteen mukaan. Tämän päivän ennusteessa uimisen riski on valtava. Tässä ei ole mitään jakoa sauvoa tätä ylös. Katsotaan miten saadaan köydellä. Samaan aikaan kun Sakke sankaroi tuota kanoottia koskee ylöspäin, niin meikäläisestä on tullut vyölaukkuturisti, jonka tehtävänä on kantaa osaa kuormasta, juosta täällä rantakivikoita pitkin ja olla valmis pelastamaan Sakke tuolta vedestä tarvittaessa.
Kuuleeko tää vesi on ihan linnunmaitoa tälle kesäkuun alusta? Sauva! Sauva! Ai paska. Nyt on tilanne päällä. Ei oo Sakke pelastettavissa, vaan sauva. Menetettiin just Saken sauva tonne koskeen. Käytettiin jonkun verran aikaa sen etsimiseen, mutta mahdoton tehtävä. Nyt on vaan pakko jatkaa. Vaikuttaa siltä, että Sakke alkaa olla pikkusen poikki. Tää koski on aika pitkä. Se pitää nyt tossa. Piti juomataukoa äsken ja jatketaan vielä loppusuora tonne kosken niskalle. Munat kasvu. Oho, tästä täytyy jo pikkusen nojata eteenpäin. Oho, puoli kilsaa tultu tuota koskea ylös ja olisi oikeastaan aika rankkaa. Varsinkin kun ei ole vielä syöty aamupalaa. Mut mua oikeesti harmittaa, se toinen sauva lähti kädestä ja lähti sinne virran mukaan. Me yritettiin Petterin kanssa etsiä sitä, mutta ei löydetty. Meillä ei nyt ole kokonaista sauvaa tähän seuraavalle osuudelle, missä sitä oli suunniteltu käytettävän kaikista eniten. Mutta eniten mua oikeesti harmittaa se, koska ihan aidosti luonnonsuojelu on mulle itselle tosi tärkeetä. Mua harmittaa ihan sikana, että meiltä jäi nyt tämmönen roska tonne luontoon. Ja me yritettiin etsiä sitä, ei löytynyt. Toivottavasti joku toinen meloja tai retkeilijä joskus voi noukkia sen kyytiin tuolta. Arvostaisin kovasti. Onko se jänkäkoira? No. Onneksi pääs irti. Tuo jänkäkoira on niinku viimeinen kala, mitä mä täältä toivon saavani. Harri. Kuvaatko? Juu. Alamittainen harjus taitaa olla. Oisko se just mittainen? Mitä luulet? Pystyy palauttaa vielä, mutta jos on mitallinen, niin... Siinä on nyt... Mikäs oli se mitta? Mittaako se mittaa? Se on 30 senttiä, mä voin... No se on. Se on joku 34 senttiä. Tän kokoiselta kalalta pystyy vielä murtamaankin niskan, niin se on sit varmasti mahdollisimman nopeasti pois, vaikka ihan varmasti lähti taju jo siinä nyrkin iskussakin. Mut nyt on mahdollisimman nopeasti taju otettu pois, niska murrettu ja veret vuotaa. Tässä meillä on herkullinen ruokakala, noin 34 senttiä. Ja Petterin mukaan 30 senttiä oli se raja. Pitkän Surnujärven päässä alkava Surnujoki alkoi harmiksemme niin isolla könkäällä, että venettä ei voinut mitenkään vetää siitä yli. Ja tästä alkoi pitkä tavaroiden kantomatka itikoiden täyttämää suota pitkin Surnupekan vanhan talon ohi. Sitä ennen jäimme kuitenkin pitämään harjustaukoa. Sä saat valita heitä pala. Otan tuon pyrstä tosta. Äijä otti pyrstä. Paras pala. On muuten ihan mehukkaan makunen. Tää on muuten ihan nerokas tapa kokata. Koska se ei kuivu yhtään. No, mä otan vaikka tuon palan tosta. Ei voi muuta sanoa kuin, että on. On hyvä. On.
Uppos jalka tommoseen. Tonne uppoo. No. Noi hyttyset tuli niin paljon pahoja Vietnam-flashbackkejä sieltä Pahajoki-reissulta. Mä ootan tältä päivältä sitä, että tästä tulee ihan tosi rankka ja tosi pitkä. Ja koko tää loppurupeama tästä Vätsärin läpi, niin ei tuu ole helppoa. Nyt on semmonen kunnon drive päällä, että nyt vaan mennään ja oon tosi valmis tähän. Ja samaan aikaan alkaa reissu painaa aika pahasti. Äsken tultiin Tupakkalompolon ohi ja nythän tää meidän reitti kohti sitten Surnujärveä on tämmöistä lampien sokkeloa. Ja näitä lampia yhdistää kartalla aina pieni sininen viiva, mistä me toivotaan, että pääsee läpi. Mutta yhä useammin ne on osoittautunut tämmöiseksi koskeksi. Niin etsitään varmaan joku... Nämä on niin kivisiä, että mä en pysty vetämään kuormaa ylös tosta. Niin etsitään rannan kautta joku kohta, mistä kiskotaan kanootti vaan ohi tai kannetaan tavarat. On melan takas kyyti. Sori Jaakko. Me on saatu järjestetty aikatauluja niin, että tarvittaessa me pystytään käyttämään tähän reissuun 1 päivä enemmän kuin oli tarkoitus. Mutta meille ei ole vaan varattu ruokaa 1 päivää pidempään reissuun. Niin Petteri tuosta näppäräinen poikana nappasi muutaman aika komeen harrin ja pari ahventa jälkiruoksi. Niin säästetään yksi ruoka-annos sitten ylimääräiselle päivälle. Me loimme lampien sekä niitä yhdistävien koskien sokkeloita määrätietoisesti vastavirtaan, hitaasti mutta varmasti keräten nousumetrejä, pikkuhiljaa alkaessamme lähestyä reissun seuraavaa vedenjakajaa. Kello on 10 illalla, aurinko paistaa korkealta, kilometrejä on 24 takana tähän mennessä. 10 tuntia ollaan täällä painettu menemään, kohta 11. Sakke menee tuolla jotain päivän 8 tai 9 tämmöstä pikku koskee vastavirtaan. ...14 tuntia ollaan edetty, 33 kilsaa Petterin kellon mukaan. Päästiin tavoitteeseen Surnujärven rannalle, etelärannalle. Tosi meni vähän pidempään kuin olisi toivottu. Kello on vähän yli 1 yöllä. Tää on vasta mun kylmä lounas, mikä on menossa. Ja mä olin hävittänyt lusika. Niin oli pakko vuolla tämmöisestä kepistä. Tämmönen käypä hätäversio. Hyttysiä alkaa olemaan. No, täältä se lusikka löytyikin. Kypsensimme kalat loisteella, se antoi niihin herkullisen maun ja samalla säästimme kaasua tulevia päiviä varten. Evästä meillä oli matkassa alun alkujaankin niukan puoleisesti. Kalalla saimme hyvää vaihtelua ruokavalioomme. Seuraavana päivänä saisimme syödä 1 ylimääräisen annoksen.
toki siltikin kalorien saannin jäävän kulutusta pienemmäksi. Huomenta. Ruhtinaalliset 5,5 tunnin yöunet on takana ja aamu on alkanut jo pienellä maitohapoilla, kun kävin rykäsemässä kanootin ja melat tuossa 500 metriä ton kosken ympäri, mistä ei päässyt sitä uittamaan. Ja Petteri purkaa leiriä ja kohta lähdetään virkeänä taas jatkamaan matkaa. Mä sanoisin, että me ollaan nyt Vätsärin erämaan ihan sydämessä tai sydänseuduilla. Muistikortit ja akut rupeaa olemaan vaan loppusuoralla, niin täytyy vähän vähentää kuvaamista. Mulla alkaa oikea kyynärpää olemaan ihan tulessa. Muutama päivä sitten se vähän varoitteli, että voisiko olla joku rasitusvamma tai vastaava syntymässä siihen, ja nyt tänään se on sitten ikään kuin leimahtanut. Mä en pysty enää melomaan kuin toiselta puolelta, mutta katsotaan miten tilanne kehittyy. Nyt ollaan noustu tosi paljon, kannettu tavaroita kuivuneiden koskien yli. Aletaan olla tämmöisessä lähestulkoon avotunturin maastossa ja koko ajan lähestytään sitä meidän reissun korkeinta pistettä, toista vedenjakajaa tällä reissulla. Tuuli yltyi äsken jopa vähän uhkaavaksi. Tässä on tämmönen tosi syvän näköinen Tunturijärven kaltainen järvi, jossa on tosi korkeat reunat. Niin kuin näette mun takana, niin tää nousee tosi jyrkästi. Meillä on tosi rankkoja kantamisrupeamia tässä vielä edessä. Tuolla näkyy Taimenlampi. Musta tuntuu, että tässä paikassa asuu pahuutta. Meillä on yhdessä yksi juttu. Tämä tässä, ystävät hyvät, on vedenjakaja. Tämä on Latvavesistä vedenjakaja saavutettu. Tästä on sitten pelkkä alamäkeä enää. Sitten kun on tuo viimeinen mäki kannettu. Mä en kannattaa kalottia enää metriäkään. Nyt vedenjakajan ylittämisen jälkeen nämä vedet, mitä tässä on, niin laskee tonne norjalaiseen Lohijokeen. Niin tässä täytyy tehdä toi kaikkien veteen koskettavien varusteiden desinfiointi lohiloisen leviämisen ehkäisemiseksi. Pussia, joo.
Ylitettyämme vedenjakajan joudumme pettymykseksemme edelleen kantamaan tavaramme lammelta toiselle, sillä veden korkeus ei riittänyt melomiseen. Pääsimme melkein Rovijärvelle asti, mutta kaaduin pienessä koskessa ja kaikki vaatteeni kastuivat sopivasti juuri ennen nukkumaan menoa, minkä vuoksi en voinut enää antaa niiden kuivua päälläni ruumiin lämmön voimalla. Luulimme nyt reissun vaikeimpien osuuksien olevan takana ja tunsimme lupauksen helpommasta huomisesta. Olimme valitettavasti täysin väärässä. Yli 10 päivän yhtäjaksoinen kova rasitus oli vienyt jaksamisemme äärirajoille. Silti tulisimme huomaamaan, että edessämme olisi vielä koko vaelluksen raskaimmat päivät. Huomenta. Tässä alkaa olla aika ryytynyt olo. Vähän semmosia taisteluvammoja ja turnausväsymystä. Oikea kyynärpää, mikä mulla on joskus lähtenyt sijoiltaan. En tiedä liittyykö siihen, ehkä ei, mutta tuossa melomisen yhteydessä se on kuitenkin ruvennut ärtymään tosi paljon ja eilen monessa kohtaa tuntui, että se oli ihan tulessa ja se vaikeutti melomista aika paljon. Lisäksi vanhat rasitusvammat polvissa on pikkusen vaivannut, yllättävän vähän tosin. Lisäksi mulla on kaikennäköisiä haavoja, erilaisten ötököiden puremia. Muihoilla taitaa olla myös kuolleita ötököitä, joita mä en ole jostain syystä jaksanut pestä edes pois. Selässä, hartioissa, joka paikassa tuntuu. Mä kannoin eilen varmasti useita kilometrejä kanoottia. Petteri onneksi kantoi suurimman osan matkasta kaikki meidän muut tavarat. Sitten mä kaaduin muutaman kerran semmosessa kahlatessani myötävirtaa semmosessa matalassa vedessä. Kompuroin liukastui liukkailla kivillä ja joutui ottaa käsillä vastaan ja kaikki vaatteet kastui ja mustelmia tuli lisää. Ei se ainakaan varsinaisesti helpottanut tätä asiaa. Pakkohan tässä on silti vaan painaa, ei mikään auta. Suoraan sanottuna nyt motivoi aika paljon se ajatus, että huomenna saatetaan päästä Jäämerelle, jos me pystytään edelleen etenemään hyvin ja tehdään kovaa duunia. Mutta ei sekään ilmasta tule olemaan ja meillä voi olla omia haasteita tässä vielä edessä. Mutta nyt rupeaa olemaan kyllä aika kypsää kauraa ja olisi ihan valmis lähtemään kotiin. Huomenta. Huomenta. Mä vähän kuvasin sua, kun sä nukuit, eikä haittaa. Jaa. No, mikäs siinä? Kyllä se kieltämättä kuulostaa vähän kriipiltä, kun se sanoo tälle ääneen. No, ei se haittaa. Eikö se nyt ole Vuontisjärvessä seuraava? Onko tossa välissä joku? Tää on niinku kaikilla tavoin ihan perseestä tää reitti. Ollaan märkiä, väsyneitä, vähän kylmä. Kannettiin äsken kanootte semmonen 600-700 metriä ihan hirvittävän louhikon läpi. Meinas tulla ynnykkä. Ei ollut kovin kaukana, voin ihan suoraan sanoa. Sitten pidettiin lounastaukoa äsken ja nyt ynnykän vaara vaanii tavallaan, mutta nyt on pakko lähteä vaan liikkeelle. Just riitti köysi. Tän enempää ei jäänyt. Kello on 1:30 yöllä. 12,5 tuntia tänään melottiin ja kannettiin kamoja samassa kivikossa. 27 kilometriä edettiin.
kylmässä vesisateessa. Koko päivä oli aika kylmä. Nyt meillä on leiri tässä Uutuvanjoen rannalla. Tää vihdoin alkaa muuttua tosi kauniiksi tää maisema tässä Uutuvanjoelle tullessa. Ja meillä on tulet, missä kuivatellaan vähän itseämme ja tavaroita ennen nukkumaan menoa. Haluatko Petteri täydentää jotain, mitkä on fiilikset tältä päivältä? Olipahan taas kerran eläimellistä raatamista, mutta nyt menee savu silmiin. Huomenta. Reissun toivottavasti viimeinen päivä alkaa tästä. Sää on kolea. Koko yön on sadellut. Ennusteen mukaan lämpötila pysyy alle 10 koko päivän. Uutuvanjoki, jonka rannalla ollaan, niin muutaman kilometrin päästä Suomen ja Norjan rajalla muuttaa nimensä Munkelvaksi. Uskomatonta, mutta totta. Tässä on nyt vihdoinkin Norjan raja. Päästään kuningaskunnan puolelle. Tätä vesiputousta on hiukan vaarallista päästä kuvaamaan paljon lähempää. Tuo on siinä valtava voima. Jos joku meinaa joskus velottaa reitin, niin tiedoksi, että tää tulee sitten aika yllättäen. Se joki on ensin ihan rauhallinen ja viaton. Ja muutaman mutkan jälkeen täytyy tosi nopeasti päästä rantaan, ettei ajaudu tähän. Se on harmi homma, että kaikki Suomen vesiputoukset on just Norjan puolella. Ei tainnut hirveän hyvin ehtiä ottaa kuvaa, mutta iso kotka lensi tosta meidän yläpuolelta. Tuolla näkyy joku voimalinja edessä. Nyt tultiin sillan ali. Tässä oli jotain norjalaisten mökkejä. Maisema alkaa vähän muuttumaan, mutta vielä on vesi, mikä virtaa eteenpäin. Hei, täällä on hei levää ja sinisimpukoita. Perille päästiin. Ei niinku tiedä, mitä pitäisi tehdä tai mitä pitäisi sanoa. On ihan semmonen niinku tyhjentynyt olo. Erittäin pitkä matka takana. Vaikea uskoa, että 2 viikkoa sitten lähdettiin Kaalmankaltiosta. Mutta nyt meri tuoksuu ja fiilis on katossa. Iso kiitos Petterille, joka on ollut mukana reissussa. Ei varmasti olisi kenenkään muun kanssa onnistunut tämmönen reissu. Onneksi olkoon, Petteri. Kiitos Sakke eeppisen reitin suunnittelusta. Kyllä se oli eeppinen, oli se myös perseestä. Sitäkin. Kiva, että olet katsonut videon tänne asti. Harkitse, että tilaisit tämä kanava. Tai tykkäisit tästä videosta tai jotain ihan sama. Moro!